Joo, siellä joku ihme laatikko näkyy, mutta miestä enää missä. Nyt näkyy mies. Nyt ihmettelen, että mistä on kysymys. No kysymys on siitä, että tässä on kuivalihakundi ja kuivalihakundi tekee näitä kuivalihoja. Ja mistä tämä alkuunsa sai tämä yhteistyö, niin minä messulla tapasin tämän kuivalihakundin ja siellä tuli maasteltua näitä kuivalihoja ja totesin, että parata on mitä on syönyt. Että ja itse kuivalihakundilla on lähtenyt tämä homma siitä liikenteeseen, että se on niinku kyllästynyt syömään noita kaapan kengen pohjia ja suorastaan sanoen ne maistuu ihan, sanonko mille. Niin siitä on lähtenyt sitten itse tekemään niitä ja suuri osa työvaiheesta käyvän käsiin, ihan käsin tehdä ja tarkasti käyvän läpi, että niissä ei mitään jänteitä sun muita juttuja noissa lihoissa on. Niin siitä lähti, niin minä sanon kuivalihakundille, että pistäpä mulle tulemaan, että minä mielellään annan näkyvyyttä näille tuotteille. Niin vähän testi mulle lisää näitä ja varsinkin näitä on mukava ottaa, kätevä ottaa kallan mukka. Ei tarvi mitään muuta kuin kuivalihanakkelilla nuomaan ja vähän kahvia ja vettä, niin se on siinä. Ja se on pistänyt tämmösen lihalaatikon, eli tämmönen laatikko löytyy valmiina tuotteena, missä on. Minäpäs katson tuosta puhelimesta, mitä tässä on. Eli tässä on 9 pakettia. Jerkku originaali, jerkku pippuri, jerkku hapaa, jerkku nakaa, jerkku savu, jerkku garlic, roosteri lemongrass, roosteri sirasha ja porkki smoky, PPQ. Eli ne pitäisi löytyä siellä. Eli tuossa on tuo garlic. Ja tuotte paketitti on ulkonäköinen tämmöinen osiisin näköinen näissä. Garlic, eli se on niinku valkosipuli. Tuota on mummo samaistanut. No sitä voi jää vaikka heti nakata, pakkohan sitä on nyt samaistaa. Eli garlic, valkosipuli. Nämä oli, minä muistan. Messulla maistan näitä valkosipuleita. On muuta helvetin hyviä. Elikkä karrikki, sitten tuossa on herkku original ronskia kotimaista piifierikki. Sitten on pippuria, nakaa, eli chiliä, roosteri, sirasa, kotimaista kananjerikkiä, roosteri, lemongrass, sekin on kanaa. Sitten hapaa, se on mieto chili. Sitten on savu. Ja sitten oli tämä porki. Smokey barbecue. Niin en voi kuin suositella, että minä laitan siihen videoon sitten niin osoitteen, mistä näitä voi tilata. Ja paljonko oli tämä paketin hinta verkkokaupassa 39,90. 9 pakettia, niin on hyvä maku, on hyvä maku. Tuon näköinen. No okei, on noita valkosipulia niin kuin näette, niin oikein on tuossa pinnassa valkosipulia ja ei muuta kuin iso kiitos kuivalihakundille ja minä käyn näitä muutakin sitten läpi ja pilikkivideossa näitä kansansyöjä näen, että ja olut testissäkin pitää koetto. Minä luulen, että joitakin olusiin kanssa, niin mulla on tuossa mielessäkin heti, minkä kanssa voisi mikäkin käydä, niin vähän oluen kanssa näitä, niin on hyviä. Mutta iso kiitos kuivalihakundille. Nähdään viimeistään messulla ja näin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.